LifePath on erittäin tärkeä hanke väestöryhmien terveyserojen selvittämiseksi. Siinä on mukana suuri määrä erilaisia kohortteja ja meidän kohorttimme Whitehall 2 on tutkimus, jossa on seurattu samoja henkilöitä, englantilaisia henkilöitä yli 30 vuoden ajan. Ja väestöryhmien terveyserot tulee tässä tutkimuksessa hyvin selvästi esille. Se uusi asia, mitä tehdään tässä LifePathissa, on se, että näiden henkilöiden biologisia muutoksia tutkitaan entistä tarkemmin. Koitetaan selvittää hyvin yksityiskohtaisesti, miten eri sosiaalisessa asemassa olevien ihmisten terveys kehittyy pitkässä juoksussa ja minkä tyyppisissä käyttäytymiseen liittyvissä ja sosiaalisiin asioihin liittyvissä asioissa erot on suurimmat. Ja lopullisena tarkoituksena on sitten löytää, miten tämä kaikki heijastuu heidän terveyteensä ja heidän ikääntymiseensä. Ja tätä kautta löytää sitten ratkaisuja väestöryhmien terveyserojen vähentämiseksi.